Ja hyvän kokoinen hauki. Hyvä kokoinen hauki. Mitä? En mä tiedä. Joku 65 ehkä. Sellainen, joka ei ihan tosta noin vaan tuo. Ihan hyvä kokoinen tavan. Jos sä saat sen. Tulee aivan. Sait. En mä saa sitä irti tuolla. Varmaan kohta rupee väsyä. Ei. Mut ei sieltä niinku ihan he... Ei, jes oo. Se on keuhkoinen kala. Voitan vetää sen siihen suvuoksi.
tossa alkaa vähän väsyä pikkuhiljaa. Ah, sä aika mörsteri. Mitä? Se kyllä hyvä pättäri. Millä tuli? Tuolla jätkän tota... Katoppa. Jätkän tuohon olla. Just tän kävi väri vähän menkin penkiä siihen. Ah, se oli se hyvä pättäri. Oh. Ei se hirveä. Ei se hirveen pitkää oo, mut niinku... Ei, mut läski kun mikä. Läski kun mikä. Kunnon silakka mörsäli. On. Tuli pikku hauki vai? Joo. Nyt mulla ei ole karpoa tietenkään mukana, kun ois voi saanut tällasen hyvän. Niin, väsytys kova. Ilävästi. Otetaanko se yks pännätys kovasti? Hyvän fightin tarjosit mulle. Vielä hyvää.